Ei vaan kaikki, tänään käymme läpi Minecraftin harvinaisimmat rakennukset. 5. on Woodland Mansion, joka on pelin harvinaisimpia rakennuksia. Se voi löytää vain seikkailijan kartalla tai jos pelaaja on erittäin onnekas. 4. on suotalot, jotka vaikuttavat yleisiltä, mutta ovat oikeasti harvinaisia. Niissä asustaa yleensä noitamustan kissansa kanssa. 3. on fossiilit Overworldissa. Ne luodaan syvälle maahan joka 64 chunkin alueella. Niissä voi olla hiiltä ja timanttia. 2. on Strongholdit, jotka ovat pelin vanhimpia rakennuksia ja pelaaja voi löytää ne ilman apua, mutta ne yleensä löydetään äären silmillä. 1. on uusi rakennus Ancient City, joka on kotipelin vaarallisimmalle viholliselle Wardenille. Sieltä voi löytää aarteita, mutta varo isoa pahaa. Kiitos teille katsomisesta, muistakaa tilata ja tykätä videosta sekä nähdään ensi videossa.